Heippa. Heippa. Me ollaan täällä Apilaniitin päiväkodissa. Ja mulla on tässä ryhmä lapsia. Ja mä osaan lukea. Sä osaat sen jo. Mutta me tehdäänkin ensi alkuun vähän muita juttuja. Nostaas ylös. Mä ainakin teen vaan kerran. Ja otetaan vähän lämmittelyliikkeitä. Tehdään tällä tavalla ristiin käsillä näihin reisiin. Hienosti. Saadaan pintaverenkierto tähän liikkeelle. Tämän jälkeen lähdetään marssimaan. Saadaan sydämen sykettä. Osaatko marssia? Osaatko nostella käsiä tällä tavalla ylös? Saadaan käsiinkin ja olkapäihin liikettä. Otetaan tasahyppelyä. Viedään kädet eteen, viedään ristiin ja auki, ristiin ja auki, ristiin ja auki. Pyöritetään käsiä ympäri, toista kättä vuorotellen. Saadaan olkapäihin hyvä iso liike. Ja saadaan koko keho lämpimäksi. Mulla on niin ennen jumppaa, mulla on ennenkin jumppaa nyt. Sä olitkin täällä salissa jo valmiina tekemässä liike. Otetaan vielä nyrkkeilyä eteen. Palomiehetkin tarvitsee vielä nyrkkeilyä. Just. Ota se nyrkkeilyä. Pyöräytetään ympäri. Ja toiseen suuntaan. Ja sitten vielä molemmat kädet ympäri. Isosti. Ja kyykyn kautta. Kyykky, ylös, kyykky, ylös. Lämmittelyliikkeellä saadaan koko keho lämpimäksi, jotta me päästään meidän varsinaisiin jumppaliikkeisiin. Ja hyvä, ravistellaan vielä kädet ja jalat. Hyvä, voitte käydä istumaan.